Mä oon Riosta perustava seuraaja. Tänään ollaan täällä Lempäälässä Real Machinerin pihalla. Täällä on menossa perustava uuden kaivinkoneen unboxaus ja vähän teippaukset ja tommoset on nyt tuolla sisällä suunnitteilla. Niin käydäänpä katsoa vähän, että minkälainen meininki tuolla on. Tässä on silleen, että perustavalla on nyt tänä kesänä ja syksynä niin tulossa 8 uutta kaivinkoneita Real Machinerin kautta. Niin sitten tänään samalla perehdytään myös vähän siihen, että miksi tämmöisiä investointeja tehdään ja mitä hyötyä tästä asiakkaille ja työntekijöille sitten. Pysykää mukana. Toi puoli, niin tää suunniteltiin näin, että on niinku oranssi tausta, kun tossa keltaisessa ei valkoinen näy. Katsotaan tää puoli. Tää on nyt vähän hölmö, me otettiin nää harmaa. Tätä mietittiin. Tätä vähän vai sitten perustamalla. Täällä on nyt tää suunniteltiin tälleen, että täällä on pelkkä perustelu tässä. Oranssi. On se vähän niin. Tai pitäisi olla ne kaikki niin. Tuo takana. Niin. Ei, mun mielestä näissä doosaneissa tää unohtuu. Tämähän on aika lähelle täällä sama, mutta itse asiassa tosi vähän tummempi se on. Mutta ei viiti kyllä niinku sävyjä. Tää sekin on. Siis nää menee Volvoihin. Kato Antti tää. Tää on ihan spesiaalia meille. Ja. Tää on ihan spesiaalia meille. Ai. Molemmit. Tuo on viimeisen päälle. Ja sitten... Mikäs tähän tulisi? Mahtuuko siihen se yksi semmonen alue? Tää on nyt pienempi tää. Onko tämä se? Ei. Ei, toi on tonne. Se on nyt kato, meillä tekee suunnittelijakuvat. Me ajetaan suoraan tohon. Tuohon isolle näytölle. Se on se 3D-laite. Siihen isolle näytölle. Kuski näkee suoraan. Kuvassa on vaikka sokkelin alapinnan korko merenpinnasta, vaikka nyt sitten 95. Ja sit siellä on porrastuksia ja sinne tulee putkia ja kaivoja. Se katsoo koko ajan, missä kauha menee, se piirtää siinä näytöllä koko ajan sulle, että missä on kauha, mihin tulee kuvan mukaan se putki, kaivo. Se antaa suoraan kaikki korkeudet sinne. Siinä ei niinku kuskin tarvi mitään muuta kuin katsoa näytöstä, että tässä kohdassa mennään. Ja tässä on talon nurkka ja tähän tulee tämmönen kaivo ja tähän tulee tämmöset. Toi on tosi helppo käyttää. Joo. Et se on tehty tosi yksinkertaisesti. Silleen se on kyllä niinku ajamittista. Ja kun sitä on suoraan etänä tonne tiedot sitten koneelle, jos tulee joku ongelma, niin sitä vaan paras nappia semmonen Novatronin tukeen ja sitten ottaa siitä etänä ja kertoo sitten, jos tulee joku ongelma tai sitten jotain opastusta tarvii, niin sitten suoraan sitten ohjeistaa etänä. Niin. Sitä painaa vaan luurin kuvaissa soittaa. Sitten se näyttää suoraan, esimerkiksi mä näen tietokoneelta, missä kohti työmaata tää on ja missä asennossa tuomi on ja kaikki huoltoajat ilmoittaa tietokoneelle. Ja joo, ja sitten on Duusan Connecti, mistä nähdään puhelimelta kaikki polttoainetiedot ja millä niinku työteholla joku koneenkuski tekee, että sitäkin pystyy parantamaan ja seuraamaan. Sitten nähdään kaikki huoltotiedot, vikatilanteet. Mikä? Tankkaukset. Siellä on oma semmonen letku tuolla, minkä voi vetää pois. Ja jätkillä on sit semmoset muovitankit pakettiauton kyyvissä. Ne tankkaa sen aina sen muovisäiliön täyteen pakettiautoon ja sitten vie työmaalle ja työntää letkun sinne. Tässä on oma semmoinen ivupumpi. Heitetään letku tonne ja painetaan nappia, niin se ei mene itseänsä täyteen. Se on tehty helpoksi se homma. Onko se No se vähän riippuu missä käytössä on, että aika lailla. Niin, päivä 2. Riippuu ihan missä hommassa on. Joo. Et se menee just 6-13 litran väliin tunti. Tosi paljon riippuu just, että mitä hommaa. Kyllä, on ja kuskista kiinni. Joo. No kuskistakin on eniten, että paljon se vie. Toiset ajaa täysin kierroksilla koko ajan ja jarruttelee konetta ja toiset vetää pienillä kierroksilla. Ja koko ajan tapahtuu tasaisesti paljon enemmän.
Jätäkö käyntiin vaan? No niin Jesse, sä oot perustava yhteyshenkilö tässä Real Machinerilla, niin kerroksä vähän itsestäsi sitten? Joo, eli Kuhlman Jesse Real Machinerilta ja ollaan tuossa 1,5 vuotta nyt perustavankaan tehty yhteistyötä. Ja lähdettiin eka vuokrakoneilla tuossa viime vuoden toukokuussa ja vuosi mentiin sitten siinä eteenpäin ja sitten tuli konehankintaa tässä. Tää on nyt sitten 8. 235, mikä on heille tulossa ja 140 on toimitettu. Ja mä käyn vähän läpi, että minkälainen kone perustava setille tulee. Eikö nuo numerosarjat kertoo koneen painosta, eikö se sillä? Joo, eli Doosan DX235 25-tonninen lyhytperäinen ilman puskulevyä. Joo. Tää on ollut niinku perustavan speksiä. Katsotaan tarkemmin läpi vähän mitä siihen tulee. Joo. Eli sitten valittiin Enconin pyörittäjä, pihdeillä irrotettava pihtiviä, että saadaan paketti pois, jos on ahtaat paikat. Sitten S70 pikaliiti, että saa tiltin pois, jos on jotain repimishommaa esimerkiksi. Sitten mennään vähän tälle puolelle kattoon, niin tänne on laitettu myös sitten EPSI-anturi 3D Novatronia varten. Ja minkälaisia kauhoja tähän nyt tulee sitten? Nyt tässä on aika tämmönen... Eli tässä on luiskakauha nyt kiinni ja sitten tulee kuokka- ja kaapelikauha. Kaapeli on kapea ja kuokkakauha on sitten välimalli. Tää on leveä ja nimikin on luiskakauha, eli tehdään sitten luiskia ja pystyy vähän parempaa maansiirtoa sillä tekee. Ja sitten EPSI-anturi on yhteydessä Novatroniin, mistä kertoo sitten enemmän Novatronin mies kohta. Lähdetään jatkaan sitten eteenpäin. Joo, mennään. Sitten laitettiin rasvari tietysti koneeseen, eli automaattirasvaus. Automaattisesti annostelee koneen joka tappiin ja nippaan sitten rasvaa. Ei tarvitse koneenkuski huolehtia siitä, ettei tule väliä tappeja tai liian tiukkoja paikkoja. Sitten seuraava turvallisuusvaruste tässä on kyljessä ja perässä on kamera ja kuski näkee koko ajan sitten hytistä, että miltä näyttää ympärillä. Varsinkin tehdään ahtaissa paikoissa, niin pitää olla koko ajan kuskilla hahmotus, että missä työmiehet menee. Ja sitten turvallisuuteen täällä on huomiovilkut. Näkyy tämmöiset pienet vilkkuu koko ajan, kun työskennellään. Se on ympäri koneen 4 vilkkuvaloa ja sitten katolla on vielä iso majakka, LED-majakka. Niin näkyy pitkälle, että varsinkin jos moottoritien vieressäkin työskennellään ja näkee autokin, että siellä joku työkone pyörii sitten. Okay. Ja tosiaan lyhytperäinen kone, ei tule peräpuntin ylityksiä. Voidaan olla ahtaissa paikoissa, niin kuin perustava useat työmaat onkin sitten todella ahtaat paikat ja talojen vieressä tehdään. Mutta se ei vaikuta nostokykyyn tuo perän lyhennys? Ei, se ei vaikuta nostokykyyn, että tämä on painotettu sillain, nostettu pikkasen massoja tuohon peräpäähän, niin ei vaikuta siihen työtehoon sitten. Okei. Okay. Sitten pistettiin tommonen spesiaali perustava teksti tonne alas. Kaikki näkee, että perustavan koneet on sitten pyörimässä siellä. Ja tosiaan niin kuin kaikki huomaa, että tässä on vähän erilaista kuin normaali Doosanissa. Tämä on Black Edition mustalla teipillä ja sitten perustavankaan suunniteltiin vielä hienot tarrat siihen. Sekä sitten on peilikalvot sitten hytissä, niin ei kuskia häiritse aurinko, jos paistaa koko päivän niskaan, niin se on vähän tukalat oltavat silloin siellä. Ja sitten siellä näkyykin Novatronin tolpat, 2 tolppaa. Ja mennään sen jälkeen sisälle kattoo pikkasen, mitä täältä löytyy. Joo, eli hytti on tehty tilavaksi kuskille ja mahdollisimman pienet pilarit, että näkee joka suuntaan. Sitten kulmia, mitä kuski ei usein näe, eli on oikealla puolella, missä on puomia takana, niin sitten löytyy täältä löytyy kamera sitten molempiin ja saadaan molemmat samaan aikaan myös näkyviin. Aivan. Joo, ja sitten on Novatronin näyttö, 3D-näyttö. Sitten on LA-puhelin, tulee tähän mikki sitten, kiinnitetään ikkunaa ja pystyt napista painaa ja puhuu sitten kuskeille tai sitten työmiehille mikrofonin kautta. Aivan. Sitten täältä löytyy Enconin kahvat, mikä on suunniteltu käden mukaan. Tuntuu hyvälle kädessä eikä rasita ranteita. Täällä on myös kyynärnojat. Okay. Sitten ilmastointi kesällä ja talvella sitten vepasto, että saadaan aina kone lämpiä myös talvellakin. Ei tarvitse tuoda kylmää ja jäiseen hyttiin.
Niin. Mitäs toimintaa noissa tai näistä tikuista, niin mitä näistä voi tehdä? Joo, eli tällä pystyy pyörittämään kauhaa, kallistamaan kauhaa, käyttää pihtejä takarullasta. Ja sitten myös lisähydrauliikan kautta, esimerkiksi jos sulla tulee koura, niin pystyt sieltä kanssa propona ohjaamaan tilttiä, eli portaattomasti. Okei. Ja tää aika monipuolisesti pystyy. Joo. Tää on paras tiltti tähän ja heidän touhuun just oikeanlainen. Tarkka ja pehmeä ja portaaton. Sitä just pystyt ajaa niin todella hitaata tai nopeata, se on niin portaaton säätö rullasta. Okei. Joo. Ja nappeihin saa kaikki myös lisätoiminnot. Niin kuin laitettiin toi LA-puhelin sitten siitä, että kuski vaan painaa nappia, niin pystyy puhumaan mikkiin sitten. Okei. Se kuulostaa ihan viksulta. Joo. Ja hei, niin perustavalla on tuo työturvallisuutta, että sitä on pyritty kehittämään nyt tosi paljon tässä viime vuosina. Niin miten se on huomioitu tässä koneessa? Joo, eli tähän laitettiin ihan perushommia. Laitettiin LED-valot joka nurkkaan, 8 valoa ja puomistoon myös. Sitten on huomiovalosarja, punttii, 4 valoa, mikä näkyy sitten joka suuntaan koko ajan vilkuttaa. Sekä katolle tulee iso majakkapaneeli. Se näyttää sitten joka suuntaan, 700 millinen. Sitten on kauhairrotukseen. Tonne on asennettu nyt uusi Enkkonin semmoinen vilkkuvalo ja huutaa kanssa tuo hytissä. Jos kauha aukeaa tai kauhaa ruvetaan vaihtaa, niin se rupeaa huutaa ja varoittaa. Myös kaikki työmiehet näkee tuolta, että koska se kauha irtoaa. Se vilkuttaa ja pitää ääntä sitten. Okei. Se on niin kuin tosi iso, koska kauhairrotuksessa painaa kumminkin melkein useita satoja, niin ettei se tipu kenenkään päälle. Kaikki tietää, mitä siellä tapahtuu sitten. Okei. Joo. Ja sitten hytin sisältä näkee 2 kamerasta, näkee sivulle ja peräänpäin, mikä on kuskiin kuolleita kulmia normaalisti. Niin pystytään ne samaan aikaan näkemään, sitten ne saa päällekkäin ne molemmat kamerakuvat. Niin perehdytäänpä sitten tarkemmin tuohon käytössä olevaan 3D-tekniikkaan. Novatron on kotimainen koneohjausjärjestelmävalmistaja, eli Pirkkalassa tehdään mittalaitteita näihin maanrakennuskoneisiin. Okei. Ja nämä ilmeisesti nämä on kuullut puhuttavan 3D:stä, niin mitä se sitten käytännössä tarkoittaa tässä perustavalla? Joo, eli kaikki perustavan koneet on varusteltu näillä Novatronin Excite Pro 3D-koneohjausjärjestelmillä, eli tänne saadaan mittalaitteen ruudulle kaikki tarvittava tieto, mitä siellä työmaalla tarvitaan. Eli tänne on tuotu hyttiin näyttö, mistä kuljettaja näkee työmaan suunnitelmat digitaalisessa muodossa. Eli sinne saadaan kaikki rakennekerrokset, putket, kaapelit, kaivot ja valaisimet. Ja kaikkiin pystytään mittaamaan, eli saadaan senttimetriluokan tarkkuudella. No, ja ilmeisesti tuon perusteella sitten pitäisi laadunkin parantua tai ainakin helpottaa hyvän laadun tekemistä. Eli se mittalaitteet nopeuttaa tätä työmaan läpimenoa, tuo tarkkuutta siihen ja toki parantaa sitä työturvallisuuttakin, että kuski pystyy omatoimisemmin työskentelemään työmaalla. Okei. Näytätkö vähän systeemiä sitten, että minkälainen se on? Tämän näköinen mittalaite se on. Ja tosiaan saadaan sitten kauhan sijainti ja huulen sijainti senttimetriluokan tarkkuudella tietoa. Okei. Ja siinä ei tarvitse sitten kuskea enää ravailla niin kuin koneen ulkopuolella käyttää laseria ja tulla takaisin. Tässä pystyy. Joo, ei tarvitse. Että kaikki tieto löytyy tästä mittalaitteen ruudulta ja kuski näkee tästä, kuinka paljon kaivetaan ja mistä kaivetaan. Joo. Ja ilmeisesti sitten, että jos tarvii nopeasti päivittää vaikka piirustuksesta huomataan joku moka, niin rakennussuunnittelija pystyy nopeasti lataamaan sen sitten uudestaan tuohon. Joo, eli kaikki tieto saadaan liikutettua tänne mittalaitteeseen verkkoyhteyden yli. No niin, kysytäänpä sitten perustavaa liiketoimintajohtaja Mika Kemppaiselta, että miksi tämmöisiä kaivuri-investointeja perustavalle tehdään ja mitä tulevaisuuden suunnitelmia infralla on. Niin, miten perustava infralla nyt menee? No meillä menee vallan hienosti, hommaa riittää ja kysyntä on kasvanut ja sitä kautta pyritään palvelemaan asiakkaita, kun kysyntääkin tulee. Aivan. Miksi tämmöisiä investointeja nyt tehdään sitten? No kyllähän se on niin kuin asiakas määrittää meille rajapinnat ja kriteerit ja niin kuin sanoin, niin halutaan vastata niihin asiakkaiden tarpeisiin ja sitä kautta kun meillä on oma kalusto ja oma henkilökunta, niin me pystytään pitää tarjoukset hinnan puolesta kilpailukykyisenä ja ennen kaikkea niin meillä on omat koneet, omat autot, omat työntekijät, niin se näkyy ihan selkeästi siellä aikatauluissa sekä sitten laadussa, että se on luotettavaa tekemistä. Niin.
Miksi sitten miksi ostettiin uusia koneita eikä käytettyjä vaikka sitten? No kyllähän siinä on niinku tavallaan se on kaikista tärkein seikka se, että kun on uusi kalusto, niin silloin myös se henkilökunta pysyy tuoreena ja motivoituneena ja sitten ei meillä ole varaa seisottaa niitä kaivinkoneita missään korjaamolla tai autoja huoltopajalla, että silloin kun ne on työmaalla, niin homma toimii ja kaikki on tyytyväisiä. Ja yritetään hyvällä kalustolla tehdä, niin kuin me noissa aina rekryilmoituksissa sanotaan, että kunnon kalusto, ettei millään paskoilla. Kyllä, just näin. Ja on se sitten, kun on ammattitaitoinen kone- tai autokuljettaja, niin kyllähän se kuljettajakin arvostaa sitä, että kalusto on kunnossa ja homma toimii. Niin. Ja nyt tuossahan tuo onkin vieressä tuo uusi kaivinkone, niin lähtisitkö sä itse tuolla kaivamaan, jos olisi aikaa? No kyllä mä lähtisin, joo. Että... Joo, että sen verran hyvältä näyttää. Joo. Tuossa nopeat koeajat jo totiin jo, että hyvin toimii. Mitä lisäarvoa me voidaan tuottaa asiakkaille, jos meitä tätä maanrakennusta tilaa? Miksi kannattaa tilata? No kyllähän se on asiakkaalle kaikista helpoin ja selkeä ratkaisu, että myö toimitetaan sinne maanrakennus- ja perustustyöt ja sitä kautta se helpottaa asiakkaan aikataululaadintaa sekä sitten toinen, mikä on herättänyt paljon murhetta, niin on ne vastuukysymykset. Et silloin siitä jää kaikki urakkarajat pois, että myö hoidetaan se homma alusta loppuun ja asiakkaan tehtäväksi jää siellä työmaalla käydä tekemässä somepäivitykset ja ihailemassa meidän työn jälkeen. Aivan. Niin, eikö meidän perustavalta lähtee ihan siitä maaperätutkimuksesta alkaen niin suunnitelmiin ja maatöihin ja perustuksiin. Kyllä. Se lähtee nimenomaan siitä pohjatutkimuksesta, puun kaadosta, kantojen ylösnostamisesta, minkä se asiakas kokee parhaaksi vaihtoehdoksi, niin onnistuu meidän kautta. Okei. Eikö se ole nimenomaan, että voidaan tehdä myös niinku purkuhommiakin, jos on vanha rakennus? On tehty vanhojen rakennusten purkuja, kyllä. Okei, että onnistuu siinä sama urakan yhteydessä koko homma sitten? Ehdottomasti kannattaa näin toimia. Niin mitä kautta sitten, jos haluaa maanrakennuksesta tarjousta, niin mitä kautta? No nettisivujen kautta löytyy osoitteet meille infrarakentamiseen tai kilauttaa serkeillä, niin serkejä ja saa kyllä projektissa eteenpäin. Sitten. Joo. Ja oliko se silleen, että me palvellaan ihan niin kuin yksityisistä ja ammattirakentajia? Se on just näin. Kyllä, juu. Yksityisestä ammattirakentajaa ja omakotitalosta kerrostaloa, kaikkea siltä väliltä. Niin että ei pelata isoja kohteita tai pieniä kohteita. Ei ole pelätty. Joo, kyllä. Mitäs perustavan infran tulevaisuuden suunnitelmia? No kyllä meillä on ihan samat suunnitelmat kuin tähänkin asti, että 1,5 vuotta tässä on nyt touhuttu ja hommaa kasvatettu ja saatu hankittua se luottamus asiakkaiden suunnasta ja samalla tarinalla mennään eteenpäin, että tässä on syksyllä nyt tulossa vielä 6 konetta ja ihan ei ole meininki muuttumassa. Maanrakennus tehdään kaikkiin kohteisiin, mihin tulee myös perustukset meille. Miten sitten, jos joku haluaisi tulla töihin, niin miten haetaan meille töihin? No meillähän pääsee hakemaan töihin ja kannattaa hakea töihin meidän nettisivujen kautta tai sitten niin laittaa suoraan sähköpostiin kyselyä, että jos haluaa kysyä, että minkälaista hommaa on tarjolla. Joo. Niin, mutta tekijöille pitäisi riittää syksyllä töitäkin nyt investointien myötä. Tekijöille on töitä aina, että nimenomaan, kyllä. Joo. Kiitos tästä. Kuuma päivä. Kiitos.